Ripodille viime syksyn tuli vähän toisen etujalkas ongelmiin ja se joutui sitten siitä jäämään tauolle. Ja sitten koko talvi valmisteltiin hyvin, että keväällä ollaan sitten täydessä vireessä, mutta vamma uusi uudestaan ja nyt se oli laitumeli ja nyt on palannut taas treeniin. Et kyllä toiveet on edelleen korkealla. No se tietysti mikä sitten supertähti on, mutta kyllä se mun mielestä on niin hyvä hevonen, että kyllä se pystyy pärjäämään missä porukassa tahansa, kun vaan kaikki on kohdillaan ja vähän tuuria mukana. Kyllä mun ykkösderbyvoittaja on PVT Magic, että se oli, siinä oli jotain semmoista taruhohtoista ja tyyliä ja ryhtiä ja kaikkea. Että katsotaan, tuleeko tänä vuonna muutos siihen mielipiteeseen. Kiitos. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, johtopaikkaa hakee yksi Monkey Ride, hyvin liikkeelle numero 4 Hanna Heat. Yksi Monkey Ride puolustaa johtopaikan, 4 Hanna Heat tulee sen rinnalla, sitten 5 New Crow Escudo kolmannella, välissä on toisella 2 BVT Magic. Karteessa mennään ja yksi Monkey Ride on kärjessä, sen taakse on pudottanut 4 Hanna Heat, toista eteenpäin 2 BVT Magic, kolmannelle juuttuneena 6 Sako pakittaa takajoukkoihin, samoin 5 New Crow Escudo. 500 metriä täyttyy etusuoralla ja 2 BVT Magic hakee kärkipaikan. Puolikas on 11-0. Derbyfinaalissa 2000 on 2 kierrosta matkaa. Maalin paha laukka numerolla 11. Mayday Birdland takajoukoissa. Numero 2 BVT Magic johtaa. Sen takana on 1 Monkey Ride, jonossa kolmantena 4 Hanna Heat. Neljäntenä sisällä 10 Invitation Ride. Toista ilman vetoapua nyt 6 Sako. Sakon takana 3 Inspiration Ride. Kolmannessa ulkona puolestaan 8 Speedy Play, jota seuraa 5 New Crow Escudo. Sitten toisella, nyt kolmannella 7 EV Sheena Star. 7 EV Sheena Star tulee takajoukoista eteenpäin. Kierros on täyttymässä ja kärjessä ravaa numero 2 BVT Magic. Kierrosaikaan 16-0. Numero 2 BVT Magic ja Ahti Antti Roiko pitää johtopaikkaa. Sen rinnalla etenee nyt puolittain 7 EV Sheena Star. Johtavan takana 1 Monkey Ride, toisessa ulkona 6 Sak. Kolmannen parin muodostavat näin 4 Hanna Heat, 3 Inspiration Ride, 4. pari 10 Invitation Ride, 8 Speedy Play ja 5. pari 12 Lappo M, 5 New Crow Escudo. Tullaan etusuoralle ja runsaat 1200 metriä matkaa maaliin, kun 2 BVT Magic pitää kärkipaikkaa BVT Magicin rinnalla puolittain 7 EV Sheena Star. Johtavan takana ravaa numero 1 Monkey Ride, Monkey Riden rinnalla 6 Sako, kolmas pari edelleen 4 Hanna Heat, 3 Inspiration Ride, 4. pari 10 Invitation Ride, 8 Speedy Play ja 5. tulevat numerot 12 Lapo M sekä 5 New Crow Escudo. 800 metriä matkaa maalin etukaarteessa ja numero 2 BVT Magic hölkkää johtopaikalla tuntumassaan toisella, jatkaa 7 EV Sheena Star. Johtavan takana 1 Monkey Ride, toisessa parissa ulkona 6 Sako, sitten 4 Hanna Heat, 3 Inspiration Ride, jotka muodostavat kolmannen parin. Toinen kierrosaika on 16-0 ja viimeinen 500 metriä käynnistyy suuressa suomalaisessa derbyfinaalissa vuonna 2000. Kärkipaikkaa pitää edelleen numero 2 BVT Magic. Kolmatta rataa hyökkää 6 Sako, toisella on 7 EV Sheena Star, sisällä lähinnä johtavaa 1 Monkey Ride, Sakon takana kolmannella tulee 3 Inspiration Ride, joka hyökkää neljännelle. Tullaan loppusuoralla 2,5 metriä matkaa maaliin, 2 BVT Magic johtaa, kakkosena on 7 EV Sheena Star, sitten 6 Sako, joka yrittää kolmatta, 3 Inspiration Ride neljättä. 100 metriä matkaa maaliin ja 2 BVT Magic sanoo muille goodbye, kakkosena on 3 Inspiration Ride. Numero 2 BVT Magic, Ahti Antti Roiko. Ja arvoisa derby-yleisö, sieltä on saapumassa vuosituhannen ensimmäisen vuoden 2000 suuren suomalaisen derbyn sankarit seremoniapaikalle. Numerolla 2 kilpailut, maaginen BVT Magic. Omistaa Mikko, Matti ja Helena Salmi, ohjastaja Antti Roiko, valmentaja ja hoitaja Matti Salmi.
PVT Magicin voittoaika 15.5. Lämpimät onnittelut kasvattaja BVT Stable. 30-vuotis juhla derbyn voittajahevoselle Loimen ja Seppeleen. Kasvattaja, omistaja, valmentaja, ohjastaja ja hoitaja saavat kukin kunniapalkinnot. Samoin, niin kuin juuri näemme, toiseksi ja kolmanneksi sijoittuneiden hevosten kasvattajat, omistajat ja ajajat myös kunniapalkinnot. Ja palkintoja olivat ja ovat luovuttamassa Vermo Ravirata Oy:n puheenjohtaja, kauppaneuvos Matti Kallio, Suomen Hippos ry:n puheenjohtaja, kansanedustaja Mauri Salo sekä Kesko Oy:n hallituksen jäsen Matti Halmesmäki. Sekä Tapiola-yhtiöiden varatoimitusjohtaja Berulof Bergström ja eläinvakuutuksen Mari Luukkonen. Tässä kansainväliseen tyyliin Ahti sai jo pienet sampanja pesut. Tässä kysyttiin myös, että mitäs tuo BVT Magic tuuma, jossa sampanjapullo avataan, että pelästyykö se, mutta Salmi Matti meinasi, että korkeintaan hörpyt ottaa. Ahti, tässä ei suuria kysymyksiä oikeastaan ollut ennen derbyä, kun spekuloitiin tuota juoksun kulkua. Yksilöllisesti se, että missä vaiheessa se menee keulaan? No joo, että tänään päästiin kyllä hyvästi liikkeelle, että oltiin toisella radalla ja päästiin hyvissä ajoin keulaan. Joskus on myös puhuttu siitä, että tämä lähtisi lujempaakin, mutta kun ei ole tarvis. No ei ole vielä ollut tarvis, että kyllä se varmaan koko ajan se lähtönopeus paranee. Miltä tuo ajaminen sitten tuntuu tällaisessa isossa derby-lähdössä, iso palkinto, kun tavallaan kaksi kierrosta ennen maalia tietää, että taisi arvata suunnitelma, että koska meni sitten vähän löysään? No kyllä tämä on ollut tämän kanssa harvinaista herkkua. Entäs tuo matkavauhti, varmasti olisi ollut varaa parempaankin? No joo, kyllä olisi ollut tänään varaa parempaankin, mutta ei ollut mitään mieltä yksin ajaa. Se on totta, lopussakaan ei ollut minkäänlaisia vaikeuksia. No ei ollut, että kyllä tänään oli kaikki helppo. Se on helppoa uskoa. Tästä voitosta oikein lämpimät onnittelut. Kiitos paljon.